Ronni. Mä mennään. Jala. Keltainen näin myrkkyä vastataan.
Anna mennä. Ei. Siellä! Hyvä Joha! Voittalo Eeli! Sieltä pois se pallo! Laittele Ilves! Ei se ole tarkennettu istumisvarten. Pallo päälle ei saa istua. Pallo päälle ei saa istua. Meillä on aina kun me ei silloin kuulua päälle. Valmentaja sanoi, että on pallon päälle tai heitetään. Hyvä Ilves! Rauhaa! Mitä? Martti Mäkikoita. Mennä! Se on vaan se niinku sieltä.
Hyvä Ilves! Oi, oi, oi. Kauhean päätä on. Se on hyvä merkki. Niin me paljon niinku... Oliver,
Ja sitten ne valuu ne jätkät nyt on. Ne jätkät valuu nyt kaikki ton niinku tosiaan. Tarvitsetko mennä vähän valmentaa? Eero käänny jo. Mä oon niin paljon pelannu, et... Ilves jatkaa vielä! Ei mitään, se menee... Ei menny yli. Just toi hieno. Sääli! Mä en tullut mitään. Ei ne uskaltuu sinne. Hyvä Ilves! Hienoa syöttöpeliä. Syöttö! Hyvä! Syötä siihen vielä!